No niin, joo. Päivää vaan kaikille. Ja puheenjohtaja lupasi tuossa niin muutamalla sanalla kuvata, että mistä ollaan ja minkä puolesta puhutaan. Niin olen ProAgriasta, ProAgria Etelä-Suomesta. ProAgria on semmoinen maatalouden yleisneuvontajärjestö. Ja ensimmäinen, eli meidän neuvontasektori koskee tuotantoa muuta kuin metsätuotantoa. Eli peltopuolella toimitaan ja rakennuspuolella ja kotieläinasioissa ja niin päin pois. Ja sitten näissä viranomaisasioissa, tukiasioissa toimitaan siinä välissä, niin kuin viranomaisten ja viljelijöiden välissä. Tehdään neuvontahommaa noissa tukiasioissa. Joku sanoo, että neuvoja on puhtaaksi valehtelija. Saapa sanoa niin, niin ei sen puoleen. Mulla on tuommoinen suppea pieni aihe kuin maatalouden ravinnekuljetuksen vähentämismahdollisuudet, niin minä sitä muutaman sana. Me saadaan tämä pajassa tyhjennettyä kyllä parissa kynnössä minuutissa kaikkikin, mutta ei toimi. Tämä on hirmu laaja aihe. Itse olen toiminut tässä ProAgria Etelä-Suomessa, niin ensinnä pitää kertoa se, että viime vuonna minä olin vielä ProAgria Uusimaan palveluksessa, ja siellä tuli 34 vuotta tehtyä näitä hommia. Nyt on ensimmäinen vuosi menossa tuossa ProAgria Etelä-Suomessa. No miten se temppu tehtiin, niin yhdistettiin hirveän monta ProAgria tästä Etelä-Suomesta yhteen. Eli jos idästä lähdetään, niin ProAgria Etelä-Karjala, Kymenlaakso, Uusimaa, Häme ja Pirkanmaa löi hynttyyt yhteen. Eli tuli vähän laajempi alue, mutta kyllä maakunnallisesti vielä aluetoimistot olemassa. Me on odotettu, että miten kuntaministeri soittaisi, että miten te teitte sen, mutta tämä vahvistaa vasta, että hallitus tekee päätökset kyllä hyvin itsenäisesti. Itse olen tosiaan toiminut neuvojana aika pitkään ja ensimmäisiä kosketuksia maatalouden ja vesiensuojelun kanssa oli 1980-luvun alkupuolella ja oli semmoinen Helsingin seudun Vantaajoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistys koonnut joukkueen, joka tuotti semmoisen suojavyöhykkeen oppaan, taisi olla ensimmäisiä Suomessa. Tästä porukasta Puustisen Markku oli semmoinen mustatukkainen, nuorukainen, opiskeli vielä silloin. Muita ei ole ennen elossa kuin minä ja Markku. Ja siinä mielessä se alkutaival oli aika lailla kattainen siinä mielessä, että mä muistan, kun sen ryhmän vetäjä kertoi siellä, että näytti kuvia jokivarren viljelyksistä ja kun siinä oli kyntöpelto, vai olikohan se jo sitten kylvetty pelto, niin sanoi, että kun ne hyväkkäät viljelee rantaa asti, niin silloin viljelijät olivat ympäristönsuojelun näkökulmasta hyväkkäitä. Mutta sitten toisaalta olin kyllä siihen aikaan myös tilaisuuksissa, joissa viljelijäjoukkuessa piettiin puheita sillä tavalla, että on puhuttu, että maatalous kuormittaa vesistöjä, semmoiset väitteet pitää ampua alas. Eli oli hirveän se lähestyminen näihin asioihin, niin on ollut aika pitkäveteistä. Minä en sano, että hirveän pitkiä askelia olisi vieläkään saavutettu, mutta on ehkä vähän maltillisempaa keskustelua. Me tehtiin maatalouden ympäristönsuojeluasioita ja varsinkin vesisuojelupainotteisia asioita 80-90-luvulla jo, mutta EU oikeastaan toi meille siihen semmoisia vakiintuneita asioita ja oikeastaan maatalouden vesiensuojelun näkökulmasta, niin ravinneasioiden käsittelyssä ja muissa, niin tämä ympäristötukiohjelmat ovat olleet niitä ohjaavia tekijöitä, joissa rahalla on pystytty asioita tekemään. Meillä on näitä periaatteessa viisivuotisia ohjelmia nyt sitten ollut, siitä lähtien käytössä, mutta jos joku laskentoa harrastaa, niin nyt pitäisi olla neljäs ohjelmakausi, mutta kuinka ollakaan on kolmas, ne aina venähtää ne ohjelmakaudet ja näin päin pois. Mutta kaikissa näissä ohjelmissa on pääpaino ollut vesiensuojelulla. Ja vesiensuojelulla sillä tavalla, että ravinteiden käyttöä rajoitetaan ja ympärivuotisen kasvuston aluetta yritetään kasvattaa. Sen lisäksi on ollut erityistukisopimuksia, joilla erityistukisopimuksilla on sitten näitä suojavyöhykesopimuksia ja valumavesien käsittelyä
voitu tehdä sopimuksen, 5-vuotisiin sopimuksiin. Minä myöhemmin käytän vähän eri asioita suojavyöhykesopimuksista tai eri nimikettä. Nyt tänä aamuna kuuntelin, sen takia en ollut täällä, niin tuon ja Puustisen Markku oli paikan päällä ollut kuuntelemassa uuden maaseutuohjelman, joka tulee voimaan 2015, sen ensimmäistä kokonaisesitystä, selvitystä. Ja siellä on nyt sitten 3 tavoitetta maatalouden tästä, puhutaan ilmasto- ja ympäristökorvauksesta, niin on ravinteiden kierrätys, valumavesien hallinta, luonnon monimuotoisuus ja maisema. Ja ilmastosta ei puhuta mitään, vaikka puhutaan ilmastokorvauksesta, mutta se sisältyy moniin näihin asioihin nimenomaan sillä tavalla, että hiiltä sirotaan ja kaasuja vähennetään. No, tuo lannoiteravinteiden käytön vähentäminen on aika rajua ja konkreettista ollut Suomessa. Myös Suomessa, tuossa on tuon Eurostatin tilasto mulla mukana, minkä Tike toimitti tässä talvelle. Niin kuin huomaatte, se vuosiluku siellä, mutta onneksi te ette näe sitä, on vuodelta 1990 ja 2001. Mutta siitä havaitaan, että siinä 2001 mennessä Suomessa oli ensimmäinen ympäristötukiohjelma käytössä. Ja siinä rajoitettiin fosforin lannoittamista huomattavasti, eli 55% on tuo vähennys Suomen kohdalla. Se on tuo keskimmäinen pitkä pilari tuossa, ehkä näkyy, jos tavoitatte sen. Sitten oikeastaan eniten vähenti fosforin lannoitusta Tanska, sitten Saksa ja sitten mennään tuonne 40-50% välille. Onpa joku lisännyt ravinteiden käyttöä tuona jaksona ja se on ollut Espanja. Mutta sille on oma selityksensä. Minkä takia tuo meidän vähennys on ollut noin paljon, niin sitä varmaan selittää osittain myös se, että tuohon aikaan meillä oli vastikään alkanut aika voimakas oma lannoiteteollisuus, kun avattiin Siilijärven kaivos. Meillä oli kohtalaisen edullista fosforilannosta käytettävissä ja sitä oli mahdollista sitten käyttää meillä. Nyttemminhän tilanne on muuttunut siinä, että kaivosta ei ole ennen suomalaisten omistuksia ja hintasuhteet on muuttanut vähän toimintatapoja. Monia muokkausvaihtoehtoja on tullut viljelytekniikkaan oikeastaan pysyväisemmin kuin aikaisemmin. Kerran vuosikymmenessä kävi kultivointi tai kevyemmät muokkausmenetelmät ikään kuin ihmisten puheessa, mutta niin kuin käytäntöön asti niitä ei jäänyt hirveän pitkäksi ajaksi. Kyntäminen vähenee koko ajan. Varsin niin syyskyntäminen, kynttöä kevyemmät muokkausmenetelmät on yleistyneet. Jos nyt jollekulle on kyntämisen ja kevyen muokkauksen välinen ero jotakin, ei kerro hirveän paljon, niin kyntämessähän maa käännetään. Tavoitteena on kääntää ainakin 120 astetta sitä viilua, ellei sitten käännetä ihan 180 astetta ympäri. Mutta kevennetyssä muokkaustavoissa niin vaan jollakin piikillä tai sahralla tai hanajalkaterällä niin kuin kohautetaan sitä pintakerrosta. Eli siinä matojen elämä, jos ajatellaan, niin kyntäminen on maailman loppu, mutta tuo kultivointi on ehkä semmoinen maanjäristys. Siitä se levitään. Sitten on tullut tuolta Amerikan, Kanadan suurilta preerioilta meille semmoinen hälläväliä viljelymenetelmä, suora kylvö. Mutta kuinka ollakaan, meillä sitä ei olekaan otettu hälläväliä kylvönä, vaan se on otettu ihan tosissaan, sitä on kehitetty ja siihen on laitteita ja sen osuus kasvaa. Ja nyt ennen ei hirveän paljon puhuta sitä, että suorakylvymenetelmällä sadot alenisivat. Ei suinkaan, saattaa olla jopa päinvastoin. Mutta siinähän maata ei muokata ollenkaan. Ja se on niin kuin tämä maan pintarakenteen kannalta. Hyvä, toiselta huono. Esimerkiksi tänä vuonna huono, mutta tai huonompi kuin se kynnetty. Viljelykierto on monipuolistunut. Huomatkaa, että tuo on kirjoitettu viljelykierto eikä viljelyn kierto. Viljelykierto tarkoittaa sitä, että kasveja on monipuolisesti. Viljelyn kierto tarkoittaa sitä, että maata ei hoideta, eli sitä ei viljellä. No, tämä monipuolistuminen tarkoittaa sitä, että me on siitä 70-80-luvun viljelykierrosta ohra, talvi,
ohra, talvi, ohra, talvi tai vehnä, talvi. Viljelykierros tämäntyy muualle, että se voi olla jotakin muuta se kasvi kuin sitä ohraa tai vehnää. Ja näin ollen valkoiskasvit öljykasvit ovat tulleet mukaan ja samoin sitten, kylläkin 1990-luvulta lähtien myös viherkäsannot ja vihreät viherlannotukset ja muut monivuotiset nurmet. Sitten suojakaistoja on perustettu, koska ne ovat sen ympäristötuen perustuen ehtoja. Ja sitten erityistukisopimuksilla on tehty myös sitten suojavyöhykkeitä perustettu. Nyt periaatteessa tässä vaiheessa on asettunut pohtimaan tätä, että kun tein tätä esitystä, niin tässä vaiheessa ajattelin olla paras kohta pohtia sitä, että onko maataloudelle vesiensuojelu, onko se uhraus vai sijoitus. Ja me on tämä asia käsitetty siinä mielessä väärin tähän saakka, että me on sitä tarjottu uhrauksena. Eli että uhratkaa nyt siitä työvälineestänne osa sillä tavalla semmoiselle, että otetaan pois viljelystä esimerkiksi suojakaista, suojavyöhykkeiksi, niin me maksetaan sulle siitä, että et vaan toimi siellä sillä tavalla niin kuin viljelijän ammatti, etiikka ja talousasiat edellyttäisivät. Ja sen takia tuossa käytän niitä suojavyöhykesopimus on yhtä kuin käytöstä poistamissopimus. Ja siihen meidän pitäisi keksiä jotakin muuta vaihtoehtoa kuin pelkä käytöstä poistamissopimus. Tässä yhteydessä minun täytyy sanoa, että mulla oli tämän jutun tekemisen esityksen teon jälkeen vasta iltamyöhällä viime niin kuin illalla käsissäni tämmöinen Teho Plus-hankkeessa maatalous- ja ympäristötalousseminaari huhtikuussa tänä vuonna. Kuka oli paikalla? Se on ollut jossain tuolla Varsinais-Suomessa. Ja siellä se on pietty, koska tämä Teho Plus-hanke toimii siellä alueella. Ja minä jos kansakoulupohjalta väitän niin ei yhtään hirvitä ennen, kun Markku Ollikainen, ympäristöekonomian professori Helsingin yliopiston taloustieteen laitokselta, on kertonut tuon saman asian sillä tavalla, että pitäisi miettiä, miten maatalouden ympäristösuojelu ja tuotanto sovitettaisiin paremmin yhteen. Mietittäisiin tuotannollisia puolia ja sitten sen sanonut, että löytyisikö fiksumpia tapoja. Itse olen joutunut miettimään näitä asioita, koska tämä maatalouden ympäristönsuojelu, vesiensuojelu on aika pitkäveteistä hommaa, niin että voisiko niillä suojakaista-alueilla tehdä taloudellista toimintaa samoin tavoitteen kuin vesiensuojelu edellyttää. Ja kyllä sitä voi tehdä, vaan se vaan vaatii nyt sitten pitkällistä miettimistä, ehkä seuraavat 30 vuotta, vaan aikohan on kyllä. Ja jos niille alueille perustettaisiin pysyviä kasvustoja, jotka tuottaa paremmin kuin vuosittain viljelty kasvi siinä paikassa. Siihen ei riitä ne viljelijän tekemät toimenpiteet ja mahdollisimman vähäiset satsaukset tai suuret satsaukset ja hoitotoimi, vaan siinä pitää mennä pikkusen pitemmälle, pitää mennä jalostukseen ja markkinointiin saakka. Ja en pitäisi pahana, jos meillä olisi joskus semmoisia brändättyjä tuotteita, jotka on nimenomaan tämmöisten suojelutavoitteiden mukaan tehtyjä. Tuolla naapurimaassamme on niitä niittynautaa myytävänä. Meillä voisi olla ihan hyvin jotakin Tuusulajärvi-tuotetta, Itämeri-tuotetta, josta kuluttajalla olisi tieto, että mitä sen eteen on tehty ja hinta olisi kovempi, pienemmät kuljetusmatkat ja erikoistuotteella saataisiin se taloudellinen hyöty markkinoilta suoraan eikä tuen takia. Näitä meidän pitäisi nyt periaatteessa ruveta miettimään kahden olan takkaa. No se... Hyvä, selvä. Niin mutta näitä on olemassa ja näihin ei kannata kompastua siinä mielessä heti, että ei, tuohon on täysin mahdotonta. Ei missään nimessä ole mahdotonta. No mitä Tuusulajärvellä tehdään? Siellä Tuusulajärvellä toimitaan ihan niin kuin tuollakin muualla Suomessa, eli ympäristö... Että fosforin lannoitus vähenee ympäristötukirajoituksen mukaan. Lannoitteiden hinnat nousee jumalatonta kyytiä. Se vähentää
lannoitusvaatimusta ja sitten tai niin kuin lannoitteiden käyttöä. Viljavuuden muutos on joitakin lohkoja nyt viimeisimmässä viljavuustutkimuksessa tullut sitten, joissa on fosforiluku korkea tai arveluttavan korkea. Siinähän ei pysty sitten käyttämään muuta kuin salpeterilannoitusta. Karjanlannasta meidän ei valitettavasti tällä alueella pystytä puhumaan. Viljely on monipuolistunut, monivuotisia kasveja on tullut mukaan. Ja niin kuin sanottu äsken, tuo ohra- ja vehnän monokulttuuri on vähentynyt. Suojavyöhykkeet ja luomuviljelyä on entiseen tapaan suunnilleen. Suojavyöhykkeet ovat ehkä vähän vähentyneet, mutta vastaavasti luomuviljely ei ole lisääntynyt. Maatalouden ympäristön suojelu on edelleen niin herkkä puheenaihe, varsinkin niiden itse toimijoiden keskuudessa. Veden laatumittaus ja viisari liikkuu hitaasti sinne huonompaan päin tai parempaan päin. Meillä on, niin kuin huomattiin tuossa äsken, se fosforin käyttötaulukko. Fosforin käyttö on huomattavasti ihan tosi rajusti vähennetty, mutta sitten vedenlaadun seurannassa typpikuorma on kasvanut näinä aikoina ja fosforin tuo pitoisuus on pienentynyt äärettömän vähän. Eli toimenpiteet pellolla ei näin ollen näytä tuottava yhtään mitään. Mutta kyllä ne varmaan tuottaa aikaa myöten. Mutta pitää hirveän pitkällä tähtäimellä sitä asiaa katsoa. No, perheissä on iloinen perhetapahtuma tiedossa tuolla elokuun lopulla ja silloin tulee vaari ja sen syntyvän väliseksi ikäeroksi 64 vuotta. Sitten kun se on minun ikäinen tai hän, niin eletään vuotta 2077. Ja me varmaan pohditaan edelleen näitä asioita. Onko maatalous edellä luontoa näissä kuormitusasioissa, vai onko pikkisen jarruteltu maataloudessa, että luonto pääsisi siihen omaan asemaansa, jolloin se puskuroisi tätä toimintaa. Mutta joka tapauksessa pitää viljellä, joka tapauksessa pitää syyä ja niin päin pois. Se, mikä meillä on oikeastaan ei niin hirveästi innosta maatalouspuolella, on se, että maatalouden suhteellinen osuus tulee jatkuvasti kasvamaan tässä ympäristökuormassa. Vaikka yksikkökohtaisesti saadaan minkälaisia pienennyksiä tahansa, niin ihan varmaa muuto edellä, koska peltovesiä ei saada putkeen, viemärivedet on helpompi käsitellä. Ja näin ollen me aina ollaan kakkosena tässä asiassa. Mutta ei se meitä lannista, kyllä asioita eteen pitää tehdä. Tuossa on kuva nyt sitten, mitä viljelijä toivoo, mitä Tuusulajärven rannallakin on tänä vuonna nyt sitten viime sunnuntaihin mennessä saatu tehtyä tai maanantaihin. Ja arvatkaapas, että onko tämä kevät mennyt putkeen. Ihan varmaa, hienosti kuin mikään. Vaikka talavi oli semmoinen kuin oli, ei kunnolla routaa. Kynnetyt maat muokkautu paremmin kuin kyntämättömät. Mutta nyt Pyhänseutuun mennessä saatiin kaikki tehtyä ja ulkona sataa. Niin pitääkin. Että ajoitus on erinomaisen hyvä ollut ja siinä mielessä asiat on kunnossa. Nyt siellä maassa on siemenet ja lannoiteannos tälle koko vuodelle ja siitä tiedät, että paljonko sitä kotiutuu 4 kuukauden päästä. Se tietää vasta sitten. Mutta vielä Tuusulanjärveen sen verran, että on äärettömän iso harmi se, että siellä ei ole lehmiä tuolla rannalla. Ja Ahtela Irmeli tässä viimeksi, milloin sitä palaveria piettiin, niin kauhtui aivan hirveästi siitä, kun mä sanoin, että no lehmiähän meidän pitäisi saada tänne rannoille syömään, mitä vesi kasvaa ja rantoja. Mutta siinä oli semmoinen käsitysero, että niitä lehmille ostetaan rehuja niin paljon, että se ravinnevuo on sinne veteenpäin. Mutta silloin, jos niitä lehmiä ruokitaan niillä kasveilla ja sillä sadolla, mitä se vesi kasvaa ja ne rannat, niin silloinhan ne ravinnevuo on sinne navetalle päin. Miettikääpä, jos ravinnevuo olisi, eli se kesämökkilaituri eritse kelluva lehmänpaska, kuormittaisi sitä vettä, niin silloinhan ne lehmät pikkuhiljaa pienenisivät ja häviäisivät olemattomiin sillä rantalaitumilla ja vedessä. Mutta ne onnettomat kasvaa, tuottaa maitoa ja lihaa ja kaiken hyvän lisäksi ne tuottaa monimuotoisuutta sinne ja kävelevät kaikki sinne ravinteet sen navetalle päin ja sieltä autoa ja sitten teurastamoa ja sitten kauppaa ja meille.
se ongelma, mikä tässä sitten vielä pitäisi ratkaista, mutta onneksi ei tässä tilaisuudessa, että mitenkäs sitten, kun tuolla pellolla on eletty oikein ja rannassa on eletty oikein, niin se loppukäsittely, niin se menee tuonne katajaluontoon, puretaan tai metsäpirtin multaan. Se pitäisi saada kierrätykseen paljon paremmin takaisin. Kiitoksia tästä.